terve kaikki! Nyt on luossa lisää kontrakteja TFS:ssä. Ja nyt on facecamiäkin, kun sitä kaikki tykkää siitä. Niin täällä nyt minulla on täällä medic-kontrakti ja sujin-kontrakti. Ja Allulla on scout-kontrakti ja Allu on sitten scoutille pari uutta puhua. Joo, tähän tuli... Kymmenes päivä nyt on? Eikö nyt on 29? 29, eli kaksi päivää sitten. Kaksi päivää sitten tuli päivitys, että tuli uusia näitä, että kontrakteista voi saada myös uusi vaatelaatikoita ja niissä on uusia hienoja vaatteita, niinku medikin banaanihatun tai scoutille sellaisen sotakypäräjen. Ne on hienoja mekin kaikki ne. Medik, jos täällä ei ole ketään hiilattavaa, niin minä pelaan Battlemedikkiä. Missä sä saat pisteitä? En mä edes tiedä. Score points at medic. Hei, mitä? No on päivittänyt tätä karttaa. Yes. Onko? No silloin... on tosiaan se, että jos vihollinen valtaa pisteen, niin toi me, niin tohon nousee tommonen ihme seinä tohon ihme control pointin eteen, ettei sit pysty apua suoraan. Ne teki sen oikeesti. Yes. Sinne ei pysty enää sniputtaa. Yes, tää oli niin suora. Niinku pelkkä suora sellaiset nipujen ampumarata oikeesti ne. Mä sain kunmetle laatiko. Löysin semmosen vastuun sen pukulaatiko. Joo. Siis ihan vaan löysin, mut sen se on vaan unknown. Eiks vaan löysin semmosen? Kumpi sä oot? No eiks se sanottu, että jos sulla on toi kolikke, niin sä voit löytää niitä? No tietysti mä löysin yhtäkkiä heti. Mä oon pelannut 10 sekuntia. That one sniper. Kato mua, mä oon nähnyt sun setin. Moi. Sä oot cool. Hevi! No nyt täytyy mun se tyyppi, kenä aion pokettaa. Hei, mut, no ei sit mitään. Mitä se? Nyt lähdet pokettaa. Mä olisin halunnut tietää, että mikä kuva siinä mun pinssissä on. Pinssis? No tossa kypärässä on semmonen ihme pinssi tai sellainen. Mä en oikein tajunnut, mikä kuva siinä on. Siellä on sitten... sen tree... Ai, you are now on blue, selvä. Eikö tää nimi oo Gunmetal? Hei, tää on... Tämä... Tämä Hevi on... Shotgun Helvi! Fat Scout! Tää on hyvä! Tää toimii hyvin! Tää toimii täysin paskasti! Älä nyt, tää on... Shotgun Helvi on hyvä, kaveri. Au! Miks se on sentri? Ja miksi mä oon nykyään sininen, vittu? Miks sä tykätä minigunia, Helvi? Se on Fat Scout. Tai pelaa Oi voi, minä sain naamaan. Doctor Scoutilta. Läppärissä on tunnelmaa. Laki tunnelmaa. Jep. Valtaa tää piste, Hevi! Et sä voi jättää medikkiä tänne yksi valtaa pistettä. Stupid hobby, stupid. Ai! No hyvä, me vallattiin se piste. Kuole, pupu. Tää on scouttiarmeija! Tää ei hiilata hoveja! Yes! Oi ei, tää on spy! Control point. Katot Solttu taaksesi! Siellä on Demoman! Toi Solttu, katso taaksesi, siellä on Demoman! Mä oon pitänyt tuon elosto yhden Solttu ihan sitä varten, kun ei se tajuu kattoo taaksesi. Oh jee, yeah, hei! Mulla on nyt kolme tyyppiä jo sanonut, että vittu sun on hieno kypärää. Jepa kypä. Tämä Solttu osaa tehdä jotain, vaikka hänellä ei ole hattuja. Ehkä hän ei vaan käytä hattua. Ehkä hän on niin vanha pelaaja, että hän ei tykkää hatuista. Tai ehkä hän on aloittanut juuri, mutta hänellä on hiukan älliä edes päässään. Ehkä hän on aloittanut juuri, mutta hän on vähän vanhempi. Niin. Ja pelannut jotain muuta. Kun hän saa atsievementtiä koko ajan. No sitten hän on varmaan aloittanut juuri. Voi. No. Voi. Ei, sun pitää mua tappaa. Sun koska mä haluan pointseja. Mä haluan pointseja. Zero on samassa tiimissä. Oop! Wow, kuka sieltä oikein juoksi? Au! Tyhmä spy! Meillä onkin yhtäkkiä kauhean tippu juttu. Apua! Onks tää sentri? Ihan varmaa on. Mä ainakin siellä on pyraa! Ha!
Ai voi! Medic Kinkun kanssa. Vaani siellä, health kit is out! Kinkku medic! Toi battle medic, ei se voi pärjätä! Mä menen dispenserin sisään kökkimään! Se on tyhjä battle medic. Se on niinku perustollanen moton tän, kun täällä on health regeneration! Ja mä menin elostaan dispenserin sisällä! Kato! Mä hiilasin se oikeesti Crusaders Crossbowilla. Wow. Moi Jallu! Moi! Seurasin vain viimiä suoraan. Sillä on pinkit viikset! Nyt scoutti mieleen taistelu! Tuolla Stropcopsilla on pinkit viikset. Nyt on aika avata kontrakti, niin katsotaanpas mitä minä nyt sain näistä. Swing contract, avataan. Katsotaan. Kling. Toi on varmasti joku Bellborn, ihan surkee kokkala ja medic contract. Laatikko. No niin, nyt tulee jännittävä. Katsotaan mitä me saamme täältä. Minä hankin tämmösen avaimen. Ja tässä on vielä tää laatikko, minkä minä löysin. Ja nyt se aukeaa. No niin, open with the key. No niin. What? What is that? What the f- Mä sain varmaan ruumiimman jutun tässä koko jutussa. Oikeesti niinku, sä oon vaan teipannu jonkun pahvin mahaan. Ei! Siinä oli paljon hienoja vaihtoehtoja, että mä sain joku ruumiimman niistä. No, just näin siinä aina käy. Siinkin vain noin.